Hyvä. Vedumaa. Kyllä tässä on vähän enempi otetta kyllä. No, ne on niinku silleen pidemmällä kaikin puolin se niiden koko systeemi ja kyllä niillä on niinku enemmän niitä kaikki semmosia viikonloppuja ja vähän kisojakin ja koulutusta. Mä oon jotenkin niin vaikuttanut siitä, kun se hirveän kaukaa tosiaan työskenteli. Et se oli kun se on niin kamalan lähellä, mä yritän saada sitä kauemmas. Se on nyt kyllä työn alla. Se täytyy niin sitä just, jos ajattelee sitä poikkäistyä ja se kulmat. Joo. Sitten vain kaatin, vain oma kulmaa. Joo. Päivää. Täällä näyttää olevan siis ukkaisia. Joo. Ei ole mitään vikaa. Koiratkin pysyy niin puhtaina. Joo, kyllä ihan eri ote kyllä tällä nyt. Onko tää ollut aikaisemmin? Ei oo. Nämä molemmat ensikertalaisia, mutta hänellä on suvussa vähän tämmöistä. Kyllä huomaa, että on vähän erilainen into päällä. Yrittääkö se jo vähän koota niitä jotenkin vai? Nyt ne menee niin tonne, ettei nyt ei näe niinku. Vedu! Se on melkein piitti. Piitti. Tämä piitti, joka häväli tuli. Joo. Nyt se on tullut sun pari kertaa. On niitä kasia ja Tuija meni varmaan tupakitaan. Tää kehuttaa just kun se kiinnostuu, niin katsotaan sitten toisella kierroksella, kun se menee kuta. Oliko se niitä ensi viikolla ei ollut ollenkaan? Joo, meillä on iso. Joo. Joo. Sitten kaupoita. Sitten seuraavalla viikolla ihan aamutreihin pääselle. Silloin tiistaina merkattu se 5. Joo. Ja mä aamuvuorosta silloin alkuviikolla. Mä silloinkin aamussa. Taitaa riittää, ettei ihan Joo, ettei ihan niin, ettei se läkähdy. Joo. Tai siis väsyy, ei se läkä.